Hei, morjesta kaikille taas sinne ruutujen toiselle puolelle ja tervetuloa jälleen uuden videon pariin. Tällä kertaa mulla on vieraana entinen Jyväskylän oma poika, nykyisin etelään muuttanut, joka on aikaa sitten henkilö, joka varmasti tosi monelle katsojalle on sieltä tuttu. Herra on paljon pyörinyt tässä kuntosali maailmassa, bodyskenessä, jos näin voi sanoa, monessa ollut mukana. On ollut tekemässä lehteä, on valmentanut itse kilpailut, ollut videoilla vieraana. Tervetuloa vieraaksi takaamaan Tomi. Kiitoksia, kiitoksia. Mitäs miehille kuuluu? No, pikkuhiljaa rupeaa homma normalisoitumaan tässä näin, että oli aikamoista oravan pyörä kevät, että mä jouduin tekemään aika paljon semmoisia aina paskaduuneja tässä näin, että jaoin paketteja ja ajoin taksia, että kaikki mitä pystyi tekemään ilman, että tarvitsee mennä sossun luukulle, niin mä oikeastaan tein. Munaa en joutunut nimenään, mutta ei ollut sekään kovin kaukana. Taksin takapenkille välillä mietittiin, että kun ei tuu kyytiä, niin mitä tehdään. Joo. Kyllä tässä niinku pikkuhiljaa lähtenyt nämä ohjaukset taas käyntiin ja oikeastaan niinku pari kuukautta, niin mä oon koko ajan pystynyt vähentämään niitä, niitä pakettivuoroja ja muita tällaisia. Että, mutta ei tää, niinku tää kevät ja alkukesä, niin ei tää varsinaisesti mitään unelmaelämää ollut työjuttuja osalta, mutta muutenhan niinku parisuhde kukoistaa, että Satun kanssa on tosi kiva ollut ja mentiin naimisiin tuossa näin. Joo, onneksi olkoon siitä. Hieno homma siinä, kun sanoit, että okei, paska duuneja. Kaikki duunihan nyt sikäli niinku, ehkä sulle sikäli, kun valmentava on tottunut ja tietysti sitä tehnyt ja sitten kun joutuu sitten taas tekee toisenlaista hommaa, mutta siis hieno siinä, että tiedätkö, ei oo sitten vaan, että sä nyt vaan jäät, vaan jotakin tekee sitten. Niin kuin muutenkin mä niin kuin hetkinen, olisiko se ollut 2009, kun mä siirryin niin kuin 10 vuoden stevariuran jälkeen siirryin sitten niin kuin Iltalehelle kokonaan ihan toisiin hommiin, niin mä oon siitä lähtien niin kuin selvinnyt loppujen lopuksi aika helpolla, että mä oon pystynyt tekemään etänä käytännössä kaikki duunit. Kyllä. Niin kuin siihen asti, kun se Bravuri sitten kuopattiin silloin 2016, niin sen jälkeen mä osasin vaan varautua siihen, niin sitten sen jälkeen mä oon tehnyt näitä ohjauksia. Mutta että varsinaisesti sellaista niin kuin, että herää 7, menee 9 töihin ja pääsin vielä töistä, niin semmoista mulla on ollut niin kuin, varmaan no siis yli 10 vuoteen ei ollut sellaista duunia, että joo, silleen ollut vähän. Onko se ollut muuten, tuossa lehdestä sanoit, että Proforia aikanaan teit ja niin hyvä olet kirjoittamaan ja tämmöinen ulosanti on hyvä, niin onko ollut yhtään ikävä mihinkään ton tyyliseen? Lehenteko, okei, nykyään printtilehenteko on varmasti haastavaa, niin, mutta niin kuin sanoit Iltalehteen ja muuta, niin tämmöiseen niin kuin median tekemiseen, onko ollut mitään kaipuuta? No niin kuin periaatteessa joo, että et mähän niin kuin mä kirjoitin ne jutut kaikki sillä tavalla, että mä saatoin, niin kun mä tiesin, että mulla perjantaina pitää olla joku juttu valmis. Jos musta niin kun 2 viikkoa ennen sitä niin kun ei tuntunut siltä, että nyt lähtee hyvin tekstiä, niin mä en kirjoittanut mitään. Se saattoi olla, tuli se viikko, jonka niin kun alussa mä mietin, että mulla niin kun 4 päivän päästä pitää olla teksti valmis. En mä kirjoittanut, jos ei ollut sellaista fiilistä. Ja sitten saattoi niin kun torstaina tulla sellainen fiilis, että hei, nyt mä tiedän, miten mä aloitin sen jutun. Sitten se on niin kun 1,5 tunnin päästä niin kun 5 sivua tekstiä. Aina niin kuin ootin sitä, että milloin semmoinen iskee siellä, että mä en koskaan pakottanut itseäni tavallaan tekee yhtään mitään. Kyllä se välillä varmaan jäljestä huomasi, niin sillä tavalla, että mä en niin kuin tiedä, että pystyisinkö mä tehdä sellaista niin kuin työtä, missä pitäisi koko ajan sitten kirjoittaa, koska eihän kukaan katsele sellaista, että yksi pyörittelee peukaloita, kun ei tule inspiraatiota. Kyllä se luovuus pitää kummuta koko ajan sieltä. Mutta se oli hyvin vapaa se Proporilehen tekeminen. Että teki silloin, kun oli sellainen fiilis, että nyt kannattaa kirjoittaa. Miten jossain vaiheessa sulla oli, mä en muista, onko tästä nyt niinku jo vuosi vai vuotusta aikaa, se oli jonkinnäköistä kisaa ikinää uudestaan heräilemässä. Kerranhan sä oot aikaisemmin, kerran kilpailu vai? Joo, 2005 silloin se. Joo. Miten se meni? Ylilaudalla puhuttiin se kuva, se mun legendaarinen kuva, että no, apina vääntää paskaa tätä vastaavaa. Se oli mun mielestä niin osuva, koska se ilmi oli aika lailla sellainen. Niin. Kurkistus, joo. No miten mietin 2005 kilpailemaan? Ei se silloin ollut, miettii nykyään sitä. Moni varmasti katsojista miettii ja on niinku ihmisiä, ketkä lähtee ehkä silti kantilta, että näkee, kun joku kilpailee ja se herää se kipinä siitä, että rupeaa treenaamaan, että voisi mennä kilpailemaan. Mutta ei se varmaan silloin sitä ollut, 2005 vuonna. Mistä silloin tuli tavallaan inspiraatio, että hei, mä lähden aina kisaamaan? Se tuli itse asiassa siitä, että yksi mun tuttu kysyi, että milloin mut nähdään lavalla. Sitten mä sanoin, että mä oon aina niin PA, että ei mulla ole niinku rahaa niinku niihin kisadietin oheisiin juttuihin, mitä kiharakennuksessa ylipäätään tarvitaan. Niin sitten sanoin, että no, laita tilinumero, että mä pistän tonnin sulle. Joo. Sitten
mä tilinumero ja se laittoi mulle tonnia ja sitten mä ajattelin, että kai mäkin saa sitten nyt. Ja sitten mä kisasin sillä budjetilla siis luomuriisiä ja luomupastaa ja luomuavokadoa ja sitten siihen meni se tonni totta kai, ettei kellekään tule väärää kuvaa yhtään mistään. Hetken jo mietti silleen, että jos tonni tilille, laitanko luurin kiinni ja läheen vai no ei perkele, kyllä se melkein täytyy sitten lähteä kokeilemaan. Joo. Mutta sitten kun tuosta sanoi, että muistelen, että sulla jossain vaiheessa oli semmoinen, että vähän niin kuin fundeerasi, että olisiko se vielä ollut kilpailua, niin oliko lähellä, että olit lähössä vielä kokeilemaan vai tuliko sitten, että ei ehkä sittenkään, no, tai mikä tällä hetkellä ylipäätänsä vieläkö? Ainoa niin kuin juttu, mikä mua motivoi siinä kisaamisessa, olisi niin kuin näyttää itselle ja ehkä, no, se nyt ehkä enemmän itselle, mutta sitten tavallaan niin kuin muillekin se, että se on mahdollista tehdä niin kuin, sä itse viime kisoissa, että ilman niin kuin valmentajaa, kyllä. Että niin kuin pystyy siihen itse niin kuin omilla metodeilla. Mut sitten niin kuin joka kerta, kun sitä jää punnitsemaan, niin no, mä oon jo 42, se on aika paljon. Ja sitten ottaa huomioon, että mitä joutuu sitten tekemään, että pystyisikin saamaan kehon rakennuksessa, niin se ei niin kuin jaksa kiinnostaa mua oikeasti niin kuin yhtään. Että ennemmin niin kuin jos sitä feimiä haluaa, niin enemmän sitten niin kuin yrittää saada omia kisaa ja mahdollisimman hyvin menestymään, niin se on niin kuin enemmän se, joka sitten loppujen lopuksi palkitsee niitä. Jos niin kuin kehonrakentaja saa itse kisaan kuntoon, niin kaikki aina ajattelee, että okei, että se on laittanut 2 tonnia enemmän siihen luomuriisiin ja luomupastaan kuin kyllä. Kisaajat. Mutta sitten että se on sitten eri juttu, että saada niin kuin naturaali kisaaja kuntoon, niin siinä pitää sitten niin kuin osatakin jo jotain. Kun olet kisavaltuksia tehnyt ja muita, niin onko sulla niin kuin pelkästään NS niin kuin natikoita, ketä sä tällä hetkellä niin kuin valmennat? Jos siis niin kilpailuihin tai joo, viime vuonna ja mitenkään muuta. Pelkästään niin kuin SFU-kisoihin. Joo. Joo. Ollut. Sitten on tietenkin niin kuin ollut sellaisia, että niin kuin välillä joku, niin kuin, joku vaikka tälläkin salilla, täällä on pari kehonrakentaja, kenen kanssa silloin tällä jutellaan just niin noista vaikka kisaprepeistä tai tieteistä ja makroista ja muista tällaisista, niin kyllä niinku semmoista niinku, ihan siis niinku, konsultaatiota, kyllä, ihan niinku mielipiteiden vaihtoehto, se on ihan mukavaa, mutta sitten just, että mä oon noista niinku kemiapuolista tippunut kärryltä siinä vaiheessa, kun missä tietyissä tuotteissa rupesi olla enemmän numeroita kuin kirjaimia, niin mä en ole kysynyt pitkän aikaa kärryltä, että mikä CISOPRO2R, niin kuin aijaa joo, en ole ikinä kuullutkaan, että mä oon aika jäävi vastailemaan noihin tollasiin kysymyksiin sitten enää. Että miten jos miettii tuota valmennuspuolta ylipäätänsä, onko kumpaa lähtökohtaisesti mieluummin valmennat tai onko mitään väliä, nainen mies, onko mitään eroa? Miehiä ehdottomasti. Joo, onko minkä takia? No, mä ehkä ymmärrän niin kuin miehenä niin kuin miehen fysiologiaa ja sen niin kuin kaikki tämmöiset miehellä ei tule niin paljon niitä niin kuin luontaisia hormonikiertoon liittyviä semmoisia niin kuin haasteita, niin kuin kuukautiskierto ja niin kuin muu tällainen mieliala vaihtoehto ja muu vastaava, niin ehkä se on niin kuin se niin kuin miesten valmennus semmoista vähän niin kuin suoraviivaisempaa ja ehkä vähän semmoista niin kuin, mutta ei siis, en mä niin kuin sillä tavalla niin, että lahjakas nainen, lahjakas mies, niin se nyt on periaatteessa ihan siis sillä tavalla sama, että lahjakkuudella tietenkin tarkoitan semmoista, että kello on niin kuin semmoisia, että joku voi olla toisella tavalla lahjakas kuin toinen. Kyllä. Että jollekin se lahjakkuus on sitä, että se tekee töitä 2 kertaa enemmän kuin toinen ja jollekin se voi olla se lahjakkuus sitä, että sen näyttää jo niin kuin ilman salia. Pystyykö suoraan sanomaan tälleen niin kuin karkeasti heittämään mitään? Kumpi on tietyllä tavalla parempi? Sanoit se, että lahjakkuutta voi olla se, että jollakin on tosi kova työmoraali. Se oikeasti tekee töitä 2 kertaa enemmän kuin toinen. Versus sitten joku niin kuin oikeasti lahjakas kaveri, joka taas sitten ei ehkä tee ihan niin kovasti töitä. Niin voiko tää tavallaan niin huonomman genetiikan tai tämmöset niin luontaiset ominaisuudet johonkin lajiin oleva kaveri päästä sinne samalle tasolle tai lähellekään? Tai voiko olla niin realistista ajatella, että hei mä nyt voitan vaikka tämmösen, joka on tosi hyvä niin kuin mallinen ja tosi lahjakas kaveri? Tiettyyn pisteeseen joo, mutta sit kun mennään niin kuin sanotaan, että lähdetään menee johonkin EM-tasolle, niin kyllä sillä sitten niin kuin siinä vaiheessa karsiutuu. Niin kuin tokihan on sellaisia tapauksia, että sillä lahjakkaalla henkilöllä ei vaan ole niin kuin sit se hyvä päivä, että nesteet puskee kroppaa ja ollaan vähän niin kuin vetyr liika radikaalinen kisa viimeistely.
mä ite niinku en pidä koko sanasta oikein, kun mä en ite kauheasti usko semmoseen niinku kauhean radikaaliin lisäkikkailuun, mutta justi, että onhan niitä nähty, että ollaan niinku viikon alussa ollaan niinku siinä kunnossa, että mitalit kaulaa ja sitten lavalla ollaankin semmoseja niinku nestepöhönpalloja. Voi olla, että sitten, että siellä tuleekin mustana hevosena semmonen kaveri, jolla ei välttämättä se malli olekaan niin näin, mutta joka on sitten elämässä kunnossa just silloin kisapäivänä. Kyllä. Ne palkinnot oikeasti jaetaan. Ennakkoahan niinku tuomittu monta ihmistä voittamaan ja monta ihmistä finaalista pihalle ja sitten itse kisassa on käynyt toisen. Mm. Miten sä muuten Heino niinku reenaajana, silloin kun rupesit reenaamaan, oot sä ollut tämmönen luonnon vahva kaveri vai kun puhutaan, että ihmisillä on vähän erilaisia ominaisuuksia, että joku on semmoinen luonnostaan vahva, joku on kestävä, niin millä tavalla sä niinku ittees kuvailisit? En mä tiedä, olisi mä luonnostaan yhtään mitään. Ainoa mikä mulla, mikä mulla kasvu luonnostaan, parta ja viikset. Ei, ne rupes kasvaa niinku yli 2 vuotta sitten, mutta niinku, hauikset ja kädet, ne mulla kasvoi ihan ekana ja tosi nopeena. Joo. Mutta se voi juontaa juurensa siitä. Mulla on itse asiassa sellainen kuva, missä mä oon 9-vuotias lahjaksi saan semmoset siniset vinyylikäsipainot. Mm. Varmaan löytyy aika monelta. monelta silloin 9-vuotiaana mä katsoin Rocky 4 ja Karate Kidia vuorotelleen. Ja sitten pääsin kotona peiliä sen hauskaintoon. Sitten mä samaan aikaan kävin siellä Jyväskylässä, kun siellä ei ollut niinku erikseen junnukarate ollenkaan, niin mä kävin siellä niinku aikuisten treeneissä ja pysyin siellä ihan niinku mukana. Et mä olin semmoinen sisupussi, mä oon tavallaan ollut aina kyllä, että periksen ne on antanut. Siinä mielessä voi olla, että se tuli sitten sieltä, että mulla on joku semmoinen kuvakin, missä mä en ole löytänyt kyllä, mutta missä mä näitä hauista niinku tyyliin 12 vuotta pallukka tulee sen ikäisenä jo. Kyllä. Tietenkin lyhyt olkavarsi, niin se on niin kuin helpompi tulee se muoto. Oliko toi nimenomaan toi sanoit, että kattelit noita leppuja ja sitä kautta on tullut toi into lähteä kehittämään fysiikkaa? Tai miten sä olet ylipäänsä päätynyt sitten, että jossain vaiheessa tuli tää podaus, missä kisas, mutta millä tavalla se, että miksei se sitten ollut vaikka voimahankkiminen tai jalkapallon pelu, vaan oliko se nimenomaan näistä elokuvista ja muista, missä näki näitä jatsikkaita? Ehkä joo, ja sitten kun mä oon joskus niin kuin läpällä kirjoittanut se, että mä rupesin käymään salilla sen takia, että mulla on iso pää, mutta siis on mulla iso pää. Niin, just Jussikin myös. mä mietin tässä vaan, että okei, että tavallaan syitä on niin monia kuin kavereitakin. Niin. Jos miettii, minkä takia mä rupesin käymään salilla, mä halusin vatsalihaksen. Mä mietin, että Jumalan kautta, kun sä meet rannalle ja sulla on vatsalihaksen. Niin. Mä näin joskus jonkun, jolla oli vatsalihaksen, mä katsoin sitten, että Jumalan kautta. Sitten sitä itse ajattelin silleen, että katsoin jotain ostos-TV:tä ja mietin, että siellä joku veivasi jollakin laitteella vatsalihaksia ja sillä oli hirveän hyvät rintalihakset, olkapäät, kädet. Mä mietin, että mä teen sillä laitteella vatsalihaksia, niin mä saan ne kaikki siinä oveistuotteena. Mutta ei se niin oikein mennyt sitten, mutta... Joo, mun ei tarvitse pelätä vatsalihaksista tällä hetkellä, että mulla on niinku... Mä niinku viime kesänä mä painoin 89 kiloa. Mä ajattelin sillä, että nyt en kyllä niinku, että nyt mä pidän tässä. En nosta yli 90 kiloa. Nyt niinku kävi 99 kiloa oli tossa niinku pari viikkoa sitten oli aamupainoilla. Joo. Kun mä silloin ajattelin, että mä en niinku ikinä halua enää näyttää possujunalta, mutta tässä sitä ollaan nyt niin dad body taas. Nyt kävi näin. No, miten sulla on oma treenit sitten? Tuleeko mitenkä paljon tällä hetkellä on nyt tullut käytyä jumppailemassa? Tai mitenkä tavallaan niinku tavoitteellista tai tosissaan tekemistä toi on nyt? Olisiko ollut maalis-huhti pitkä pätkä toukokuusta, niin mä tein niinku 2 treeniä viikossa. Että se oli niinku yläkroppa ja alakroppa, ja kun mä tein niitä vastahommia tein koko ajan, niin ei oikein ehtinyt muuta. Se oli vaan semmoista ylläpitävää. Nyt sitten se on ollut semmoista niinku normiviikkona 4 oikein hyvänä viikkona 5 punttia. Mä en ole niinku siihen mun vakio-ohjelmaan palannut vielä semmoiseen, että mä teen voimatreenin maanantaina ja tiistaina, sitten pian keskiviikkona vapaa ja sitten teen 3 torstaina, perjantaina, lauantaina, niin mä en ole siihen vielä niinku palannut. Vaan että vähän niinku kolmijakoista pyöritellyt koko ajan, että jalat vetävät, työntävät ja sepopäivä ja sitten taas uusiksi. Ja ei mulla nyt mitään se ihmeempiä tavoitteita. Koitan pitää pään sopusuhtaisena mun kroppaan nähden ja silleen, että kuitenkin ruoka on niin hyvä, että mä varmaan lihoisin, jos mä kävin salilla. Niin... Siinä on hyvä motivaattori. Niin. Minkä takia käyt salilla reenaamassa? Kyllä se on tämä näin. Joo, niin. Miten sä näet tämmösen, sanoit, että miten tällä hetkellä itse reenaat? Onks
sun näkemyksen mukaan, kun paljon puhutaan, että millä tavalla nyt olisi hyvä reenata ja muuta, onko se sun mielestä sillä tavalla, että mahdollisimman useasti kroppa läpi, esim. 2 kertaa viikkoon reenattaisiin kroppa läpi, vai kerta viikkoon sitten, että annetaan sitten ihan kaikki siinä reenissä ja vedetään aivan niin kurku auki? Joo, siis ehdottomasti on siis sitä mieltä, että kyllä se niin kuin 2 kertaa viikossa kannattaisi kroppa käydä viikossa läpi. Et sitten se on ehkä vähän niin kuin liittyy sitten enemmän tuohon niin kuin 80-90-luvun siihen semmoiseen niin kuin kemikaalipodaukseen se, että totta kai sillä ajat kasvo sillä, että ne teki niin kuin 8 liikettä rinnalla yhdessä treenissä ja 10 liikettä selällä oikein ehkä ihan niin paljon, mutta just, että se, niin kuin, se yhtälö on niin kuin joillekin niin kuin liian päähän niin kuin takaraivoon iskostettu, että kun silloin kasvettiin tälleen, niin nytkin kasvetaan tällä tavalla ja sitten ei välttämättä mietitä, että nyt on niin kuin nuoria kisaajia, naturaalikisaajia enemmän kuin koskaan. Ja että voisiko niillä toimia joku muu sitten kuin se, että niin kuin vetää äly pois kerran viikossa. Et kyllä se niin kuin aika monesti toimii paremmin se, että niin kuin ne kaikki lihasryhmät tehdään se 2 kertaa viikossa. Ja sitten mikä, että jos on joku niin kuin iso ongelma lihasryhmä, niin tehdään sitten niin kuin jopa ehkä 3 kertaa viikossa. Tuossa niin kuin moni tavallaan niin kuin lankee semmoiseen päättelyvirheeseen, että niin siinä on niin kuin kuuluisatkin suomalaiset iharakentajat sanonut, että mitä siinä on, että jos minä teen niin kuin selän tiistaina, niin mä en pysty vielä niin kuin pyyhkimään perstettäni niin lauantaina, kun mun selkään niin kipeä, että miten mun pitäisi niin kuin treenata 2 kertaa sitten se, niin kuin se sama treeni. Mutta ei se pointti olekaan siinä, että sä treenaat 2 kertaa yhtä kovaa, vaan se on se pointti, että jos sä oot tottunut tekemään vaikka sen niin kuin 6 liikettä sun niin kuin siellä kerran viikossa selkäpäivänä. Ja sä teet sillä tavalla, että sä teetkin niin kuin yhtenä päivänä teet 3 liikettä ja toisena päivänä 4 liikettä, joka on sitten enemmän kuin se alkuperäinen 6 liikettä, kun sä saat 2 kasvoja äärysykentässä viikon aikana. Ja sua on helpompi lisätä niin kuin sitten, vaikka tehdä yhtäkkiä 4+4 liikettä tai 3+5 liikettä, kun sillä tavalla, että sä otat 7 ja 8 liikkeen siihen yhteen ainoaseen selkätreeniin. Kyllä. Ja sitten, että miten, niin kuin, miten mukavaa se on, niin kuin, sä oot 4 liikettä tehnyt selälle jo. Et jotain sä oot tehnyt väärin, jos sä pystyt tekemään 5 ja 6 liikettä vielä siihen, sillä, että sä saat oikeasti tehoja irti ja niin kuin saat ne toista perillä. Et mä enemmän uskon siihen, että tehdään se 2-3 liikettä isollekin lihasryhmälle kunnolla, että saadaan sitten niinku, ja 2 kertaa viikossa tosiaan, että saadaan niinku sitä järkeä. Jotenkin tuossa Satusta, joka siis harrasti maratonjuoksua ja kickboxausta niinku ennen tätä niinku saliuraansa, niin kyllähän sen niinku huomaa hänestä, että millä niinku tasolla se tekeminen on, että hän niinku tekisi vaikka koko ajan, jos siellä välillä sanoo, että jumalauta eteen koko ajan. Jaksaa ja käsittämättömän määrän tehdä kaikkea. Niin kyllä. Se treenaisi 3 kertaa päivässä, jos se olisi mahdollista. Joo. Eri treenejä tietenkin. Mutta joo, ja tuommoiseen niin kuin, tavallaan tuohon kasvetaan pikkuhiljaa sisälle. Ja ehkä tuossakin tulee se, että se, kun sanoit siitä, että sä pystyt tietyn ajan tekemään tosi kovaa, mutta sitten se on pakko osata höllätä jossain vaiheessa, että taas ei kukaan niin pysty, niin kuin, tiedätkö, vuodesta toiseen menemään koko ajan aivan niin kuin rajoitinta vasta ja niin auki. Potkii pahasti sitten perseelle kyllä, että jos niin kuin missään vaiheessa ei nosta jalkaa kaasuta. Ja sama toimii siis esim. Noissa kisadietin niin kuin loppupuolellakin saattaa olla, että tuntuu, että moni haluaisi vaan niin kuin laittaa aerobista lisää ja vähentää koko ajan ruokaa, kun se toimiva tekeminen voisi olla se, että pidetään pikku nostaa sitä jalkaa kaasuta ja syö muutama päivä vähän enemmän kiloa ja muuta. Niin. Mutta tuossa tulee varmasti se tietyllä tavalla se valmentajan tärkeys siinä, että jos mietitään yleisesti ottaen semmoinen, joka näissä lajeissa kilpailee ja lähtee, niin sehän ajattelee silleen, että se on valmis, vaikka se ei ole 1,5 vuotta päällään. Tai sen dieti, että se tekee niin paljon kuin vaan tarvitsee. Sitten lopussa varsinkin, kun sä oot semmoisessa tietyssä kuplassa ja sä meet ja niin kuin rupeaa olemaan niin katse siinä kisassa, niin sä oot valmis tekemään melkein mitä vaan. Niin sitten se, että sä itse osaisit järkeillä silleen, että hei, nyt mä vähennänkin työmäärää, lisää ruokaa. Niin se saattaa olla silloin, kun ennen kuin sä rupeat diettiä toteuttaa semmonen, että totta kai se kuulostaa järkevälle, mutta sitten kun sä oot itse siinä, niin se ei olekaan niin helppo tehdä, niin sen takia, että siellä on joku autoriteetti tai muu, joo, joka sanoo sen. Joo, ja kyllähän se niinku kysyy päätä just, että jos tietää, että mulla on niinku kisat 10 päivän päästä ja mun kroppa on ihan nesteen ja mä en jaksa tehdä yhtään mitään, mä palelen. Mulla oli itse asiassa viime vuonna just tämmöinen keissi, body fitnessin meni yksi naishenkilö. Me oltiin aloitettu niinku työntävillä, niinku työntävä treeni olkapäillä.
200 jälkeen niin kysyin, että, tai sanoin, että sulla ei ole nyt kaikki ihan kunnossa, että jos sä oot normaalisti treenat toppi päällä, nyt se, niin kuin, se henkilö niin kuin tärisi hupparin sisällä. Mä sanoin, että nyt niin kuin, treeni on tässä näin, että nyt me kotiin, syöt loppukauden niin paljon hiilareita, kun sä oot ja tota, mitään siis se, kun se oli syönyt 300-400 grammaa hiilaria asti siitä niin kuin, sen loppupäivän aikana, olisiko ollut 300 grammaa. Ja tota, oli nukkunut 12 tuntia. Paino oli laskenut saman tien jotain niin melkein 2 kiloa. Joo. Ja sit mä sanoin, että okei, nyt pidät niin kuin seuraavat ainakin 2 päivää vielä tota, niin kokonaan salista vapaata. Ja syöt niin kuin, semmosen niin kuin reilu 200 vajaa 300 grammaa sitä väliltä hiilareita. Ja se loppujen lopuksi sai 5 päivässä 4,4 kiloa painoa pois. Ja kisat oli sitten niin kuin siitä, kun se tavallaan se hiilareita olisi loppunut. Siitä sitten niin kuin se samalla viikolla oli sitten. Kyllä. Miten sä, ootko tällä hetkellä seurannut paljon? Nyt okei, on SKL:n kisoja ja sitten on näitä SF:n kisoja. Ootko seurannut paljon esimerkiksi mikä SKL:ää? Jonkun verran joo, että kyllä me niinku Satun kanssa mennään ilman muuta kattoi. Itse asiassa ostettiin ne liput niinku ihan seuraavana aamuna, eli liput niinku loppuun, kun ostettiin edellisenä iltana. Niin tota, kyllä me mennään totta kai kattomaan ja se tulee varmaan jännää olemaan. Että... Onko mitään semmoista spekulaatiota nyt heidän takaamalta, jos pitäisi sanoa, okei, tiedätkö ylipäätänsä sarjoista, että onko semmosia ennakkosuosikkeja tai muuta, mutta mitä sä heittäisit, jos sanotaan niistä sarjoista, kenestä tiedät jotain kilpailijoita, että et, kenelle tulee menemään tai kuka tulee viemään koko overall? Tota niin, alle 8 kisaa ja mä en nyt osaa yhtäkkiä nimetä yhtään. Alle 7 on se, täällä Poperfitillä treenailee se Ron Lindholm, joka nyt on ollut kohta 3 kuukautta kisakunnassa, että hän tulee olemaan varmaan kova. Tietenkään voitto jaetaan sitten kisapäivänä. Mutta että kyllä mä veikkaisin, että Ron tulee olemaan aika vahvoilla. Eihän siinä sarjassakaan kyllä on 3 tai 4 osallistujaa, mutta uskoisin, että voitto menee hänelle. Mutta sitten, 3 kuukautta on ollut posehousut jalassa, että tuossa mennään, kun on jo valmiina. Se tota, alle 90 tulee kyllä ole paha, että nyt se Loiman viimeisin kuva niin kuin näyttää siltä, että ei jumalauta. Että, et nyt on muuten tehty lihasta, että se mies on tehnyt itselleen ihan valtavan selän niin kuin vuodessa. Se on ollut ihan järjetöntä se kehitys nyt, että niin kuin veikkaisin, että joko Kemppainen tai Loiman ja se on ei, onko se Artturi tänä vuonna? No mä ymmärsin, että se olisi ilmeisesti nyt, niin kuin Artturin nimi olisi tippunut pois. Ai okei. Okay. Ilmeisesti oli menossa, mutta ei ole enää sitten nimeä siellä. Koska siis Artturihan, niin kuin, Artturista oikeasti niin kuin hyvin vaikea olla pitämättä, että koska siis se on vaan semmoinen niin, niin sympys. Mä oon tuntenut itse asiassa Artturin vuodesta 2005 tai jotain tuolla, 2004 tai jotain vastaavaa. Niin tota, niin siellä hän painoi silloin vielä joku 80 risat, alle 90 ja okay. Sit se rupesi vähän käymään salilla ja sit se kehitys oli yhtäkkiä sitten, että ajaa, susta tuli aika iso. Joo. Iso, joo. Se on kyllä niin kuin äärimmäisen laajakas kaveri, mutta sitten niin kuin monta kertaa on tullut pettymys, että on ollut kipeänä lavalla ja sitten on ollut nesteisenä lavalla ja toivoa semmoista niin kuin jättipottia sille miehelle oikeastaan ja enemmän kuin ehkä kellekään muulle. Että joo, se on kyllä niinku. Siinä on hienon näköinen se malli tai kontrasti, mitenkä tiedätkö, niin kuin iso lihas, keskivartalo on tosi semmoinen niin kuin pienen näköinen ja käden iso, niin se on huiman näköinen. Ihan älytön kyllä, että siinä olisi potentiaalia kyllä vaikka mihin. Ja niin kuin ei se, en mä tiedä, harvalla niin kuin se rakkaus tätä lajia kohtaan, harrastusta kohtaan niin, niin kovampi sillä miehellä. Että... Miten sitten, tota, niin ootko yhtään seurannut tai mitään tietoa tuosta SF-kisoista? Ketä sinne on menossa? No, mulla on semmoinen yksi tota niin... Filip on, mä niin kuin sanoin hänelle keväällä, että koronan takia siirretään tähtäimet ensi vuoteen. Joo. Niin, että ei välttämättä niin tänä vuonna kisoja ollenkaan. Mutta hän oli sitten jatkanut sitä viettiä ja laittoi mulle pari kuukautta sitten viestiä, että mitäs tehdään. Että mulla on paino tippunut hyvin ja sitten mä sanoin, että tuu käymään. Ja sitten mä sanoin, että okei, että kyllä tosta pääsee helposti kisakuntoon. Että se on niin kuin mulla yksi kisaaja itsellään. Muuten mä on, niin kuin, voin sanoa, että ennätys vähän seurannut tänä vuonna. Siellä on paljon niin kuin, tuntuu, että hirveästi uusia nimiä kyllä siellä. Että tota... Kyllä. Mut sikäli on hyvä, vaan mielenkiintoinen nähdä, että se on aina hirveästi spekuloija, että kuka vastaa viiä tai muuta. Se voi olla, että joku tulee, mitä koskaan kuullutkaan. Ja järkyttävässä kunnossa. Ja niinku, mä vähän pelkään, että tänä vuonna tulee niinku enemmän tai vähemmän niinku tynkäkisää, koska
moni teki sen päätöksen joskus niin kuin kesällä, ja koska se epävarmuus silloin oli vielä niin, niin iso, että ei tiennyt, että onko se oikeasti kisa vai ei. Kyllä. Niin monihan sitten ajattelee, että nyt jolotetaan tämä kesä ja treenataan sitten niin kuin ensi vuotta ajatellen. Kyllä. Veikkaan, että moni on laittanut sen kaiken epävarmuuden keskellä sitten niin suunnitelmat uusiksi. Pelin poikki, että sinne ensi vuoteen. Mut hei, me lähdetään siirtyä reenaamaan. Tällä kertaa Tomi vetää kameran takana Hennalle reenin. Tässä on niin paljon katsottu meikäläisen rimpuiluja, että välillä hyvä tehdä tämmönen vuoronvaihto. Tomi vetää tämmösen jalkapakara setin Hennalle ja ei mitään, kattokaa seuraava video, niin näette tämän setin. Me laitetaan tämä homma nyt tältä erää purkkiin. Ja kiitos tässä vaiheessa Tomille tästä juttutuokiosta. Seuraava kerralla sitten jumpan parissa. Morjes!